Daily Finnish. Opi arjen suomea joka päivä. No niin, täällä me sitten ollaan. Tämä on meidän perheen mökki. Tervetuloa, Mikko. Hei, tämä on kaunista. Sinä et liioitellut yhtään, kun kerroit tästä paikasta. Vai mitä? Tämä on minun lapsuuteni kesäpaikka. Olen tullut tänne joka kesä siitä asti, kun olin pieni. Järvi näkyy noiden koivujen takaa. Ei naapureita näkyvissä. Ei meteliä. Onko tämä todella ensimmäistä kertaa, kun kutsut jonkun tänne kanssasi? On. Tämä paikka on aina ollut vain perheelle. Mutta tänä juhannuksena halusin sinun näkevän tämän. Kiitos. Tunnen sen erityisenä. Mistä aloitamme? Mitkä ovat mökin säännöt? Hyvä kysymys. Mökissä on aina muutama sääntö, jotka kerron sinulle ennen kuin menemme sisälle. Aloitetaan kengistä. Kengät pois sisällä. Niinhän. Aivan. Kengät jäävät kuistille. Kuisti tarkoittaa pientä ulkoosaa oven edessä, jossa otetaan vaatteita ja kenkiä pois. Selvä. Entä sähkö? Onko täällä sähköä ollenkaan? On vähän. Yksi lamppu keittiössä. Jääkaappi. Desipumppu. Mutta televisiota tai nettiyhteyttä ei ole. Se kuuluu mökkielämään. Sitähän minä toivoinkin. Olen liian usein puhelimella töissä. Missä on huussi? Huussi on tuolla puiden takana, noin 20 metrin päässä. Huussi tarkoittaa ulkokäymälää, eli vessaa, joka on ulkona pienessä rakennuksessa. Ulkovessa siis. Hyvä, että kerroit, etten yöllä eksy metsään. Huussille johtaa pieni polku, ja oven päällä on punainen pieni merkki. Vesi tulee kaivosta tuolta. Kaivo on pieni vesivarasto maan alla. Eli vettä ei tule hanasta automaattisesti. Tulee, mutta vasta kun pumppaan vettä käsipumpulla kaivosta tankkiin. Näytän sen sinulle myöhemmin. Se on yksi mökin parhaista jutuista. Tuntuu kuin tulin toiseen maailmaan. Kiitos, että toit minut tänne, Niina. Ei mitään, Mikko. Olen iloinen, että olet täällä. Mennään sisälle, niin saat nähdä loputkin. Niina, sinä laitoit kaikki nämä esineet pöydälle. Onko tämä jonkinlainen testi minulle? Ei testi, vaan pieni sanastotunti. Sinä asut Suomessa, mutta et ole koskaan ollut oikeassa mökissä. Halusin näyttää nimet rauhassa. Hyvä idea. Aloitetaan vaikka tästä. Tämä puuesine. Mikä tämä on? Tämä on saunalauta. Saunalauta on pieni pyöreä alusta, jonka päälle istutaan saunassa. Se suojaa lauteita ja on hygieenisempi. Saunalauta. Eli se laitetaan lauteille istumista varten. Mikä taas on lauteet? Hyvä kysymys. Lauteet ovat ne puiset penkit saunan sisällä. Niillä istutaan tai maataan saunan aikana.
Sana laudepuut tarkoittaa samaa, eli niitä leveitä puisia tasoja. Saunalauta istumiseen. Laudepuut ovat saunan penkit. Entä tämä iso metallinen laite kuvassa seinällä? Se on kiuas. Kiuas on saunan tärkein osa. Se on metallinen uuni, jonka päällä on kivet. Kivet kuumenevat ja niihin heitetään vettä. Ja kun heität vettä kuumille kiville, mitä tapahtuu? Silloin syntyy löyly. Löyly on se kuuma höyry, joka tulee kivistä. Hyvä löyly on saunan tärkein hetki. Löyly. Tuo sana on vaikea ääntää. Onko siinä 2 yytä peräkkäin? On. Löyly. Sano hitaasti. Ensin löy, sitten ly. Suomalaiset sanovat, että jos osaat ääntää sanan löyly, osaat suomea. Löyly. Löyly. Tuliko se nyt oikein? Aivan oikein. Nyt voit olla virallisesti suomalaisessa saunassa. Entä tämä? Mitä tämä on? Pieni nippu lehtiä. Koivun oksia. En tiedä, mikä tämä on suomeksi. Tämä on vihta. Vihta tehdään tuoreista koivun oksista. Saunassa sillä lyödään itseään kevyesti, mikä virkistää ihoa ja tuoksuu metsältä. Lyödäänkö itseään? Eikö se satu? Ei sattumalla. Hyvin kevyesti. Vain niin paljon, että veri kiertää paremmin ja koivun tuoksu nousee. Tunnet sen heti, kun kokeilet. Entä tämä avain? Tämä ei näytä tavalliselta talon avaimelta. Tuo on veneen avain. Vene on rannassa ja sillä voi soutaa järvelle. Voimme käyttää sitä huomenna, jos on tyyni sää. Olen oppinut jo aika monta sanaa. Saanko vielä yhden? Mitä tämä lasi on? Tuo on tavallinen pikari, mutta sen suomalainen juhlakäyttö on yksi sana. Kippis. Kippis tarkoittaa samaa kuin skål. Sanotaan ennen kuin juodaan yhdessä. Niina, kerro minulle nämä ruuat järjestyksessä. En tunnista kaikkia. Selvä. Aloitetaan grillistä. Tämä on makkara. Makkara on suomalaisen juhannuksen tärkein ruoka. Sitä grillataan ulkona joka mökillä. Onko erityinen makkara juhannukseen vai mikä tahansa? Suomalaisilla on monta lempimakkaraa. Joillakin se on grillimakkara, toisilla HKN sininen, kolmansilla atrian lenkki. Jokainen puolustaa omaansa kovasti. Hyvä tietää. En halua loukata ketään väärällä valinnalla. Entä tämä keltainen kastike? Tuo on perunasalaattia. Perunasalaatti tehdään keitetyistä perunoista, majoneesista, sipulista, suolakurkusta ja toisinaan kananmunasta. Perunasalatti. Pitkä sana. Onko tämä juhannuksen klassikko myös? On.
Makkara ja perunasalaatti kuuluvat yhteen kuin pari. Niitä syödään lähes joka juhannuspöydässä Suomessa. Hauska tietää. Tämä juoma. Miltä tämä maistuu? Tämä on sima. Sima on perinteinen kotitekoinen juhlajuoma. Se on hieman makea, hieman kupliva, keltainen. Ja parasta on, että sen voi tehdä itse kotona. Mistä se tehdään? Pääaineet ovat sitruuna, sokeri, vesi ja hiiva. Sitten sen annetaan käydä muutama päivä viileässä. Käydä tarkoittaa, että hiiva tekee sokerista hieman kuplaa ja makua. Käydä. Sama sana kuin käydä kaupassa, mutta täysin eri merkitys. Suomessa moni sana tarkoittaa eri asioita kontekstista riippuen. Käydä kaupassa. Käydä eli fermentoitua. Käydä eli sopia. Esimerkiksi käykö huomenna tarkoittaa sopiiko huomenna. Suomi opettaa minulle joka päivä yhden uuden asian. Entä tämä leivos? Se näyttää sienen muotoiselta. Tämä on tippaleipä. Tippaleipä on rapean ohut taikinaspiraali, joka paistetaan paistorasvassa ja päälle ripotellaan tomusokeria. Sitä syödään yhdessä siman kanssa. Näyttää kuin pieneltä taideteokselta. Onko tämä vaikea tehdä? Ei kovin vaikea, mutta vaatii harjoittelua. Taikina pursotetaan kuumaan rasvaan ohuena lankana, joka kiertyy itsestään. Äitini tekee nämä joka vuosi. Eli sinä toit tänne äitisi tippaleivät. Se on iso kunnia minulle. On. Hän tekee niitä yleensä vain perheelle. Tänä vuonna hän antoi sinullekin. Hän tietää, että olet tullut tärkeäksi. Niina. Kiinnetään. Käännetään sitten nämä makkarat ennen kuin ne palavat. Niina. Tämä on minun ensimmäinen oikea suomalainen sauna. Olen ollut hotellisaunoissa, mutta ei näin. Tiedän. Sen takia kerron sinulle vaiheet hitaasti. Sauna ei ole kilpailu, vaan rauhallinen rituaali. Hyvä. Mitä teen ensiksi? Ensiksi käyt suihkussa lyhyesti, jotta menet saunaan puhtaana. Sitten istut lauteille pyyhe alla. Pyyhe suojaa puuta ja on hygieenistä. Selvä. Sitten heität vettä kiukaalle. Kyllä, mutta varovasti. 1 kauhallinen vettä kerrallaan. Liikaa vettä yhdellä kertaa tekee löylystä liian raskaan. Hyvä löyly on pehmeä ja tasainen. Pehmeä löyly. Eikö löyly aina ole vain kuumaa? Suomalaiset puhuvat löylystä kuin ruuasta. On hyvä löyly ja huono löyly. Hyvä löyly tuntuu lempeältä iholla, huono löyly polttaa heti. Se on vesimäärän, kivien lämpötilan ja löylyhuoneen tasapainon kysymys. Kuinka kauan ollaan saunassa kerralla? Yleensä noin 5–10 minuuttiin kerrallaan. Sitten mennään jäähtymään, joko terassille tai järveen uimaan. Sen jälkeen takaisin saunaan. Tätä toistetaan 2 tai 3 kertaa. Eli edestakaisin saunan ja järven välillä. Mistä tietää,
milloin riittää. Keho kertoo. Kun tunnet itsesi raskaaksi ja rauhalliseksi, olet valmis. Suomalaisilla on sanonta, että saunan jälkeen ihminen on uusi. Kaunis ajatus. Mitä juodaan jälkeenpäin? Yleensä vettä, olutta tai simaa. Tärkeintä on juoda jotain, koska sauna kuivattaa kehoa. Tänään meillä on simaa ja kylmää vettä. Entä vihta? Sinä mainitsit sen aiemmin. Käytetäänkö sitä joka saunakerralla? Ei joka kerta. Erityisesti juhannuksena, koska silloin koivu on tuoreimmillaan. Vihta tehdään aivan tuoreista koivun oksista ja se tuoksuu metsältä saunan kuumassa ilmassa. Lyönkö itse vai lyötkö sinä? Itse. Toisia ei lyödä Suomessa vihdalla, paitsi joskus perheen kesken. Sinä otat vihdan ja taputat hellästi käsivartta, selkää, jalkoja. Onko saunassa hiljaista vai puhutaanko? Yleensä puhutaan vähän tai ei lainkaan. Sauna on Suomessa hiljainen paikka. Saa puhua, mutta hiljaa. Ei kovaa. Saunassa ei myöskään riidellä koskaan. Ymmärrän. Hiljaisuus on osa sitä rauhaa. Olen valmis, Niina. Näytä tietä. Mennään sitten. Astu sisään hitaasti. Anna silmien tottua valoon. Ja hengitä rauhassa. Tervetuloa, Mikko, suomalaiseen saunaan. Niina. Mitä kello on nyt? Yli 11 illalla. Lähes keskiyö. Mutta taivas. Taivas on yhä vaaleanpunainen. Aurinko ei ole laskenut kunnolla. Aivan. Tämä on juhannusyö. Pohjoisessa Suomessa aurinko ei laske ollenkaan tähän aikaan vuodesta. Etelä-Suomessa se laskee vain hetkeksi, mutta taivas ei pimene. Onko tällä yöllä oma nimi suomeksi? On. Tätä kutsutaan yöttömäksi yöksi. Yötön yö, eli yö, joka ei oikeasti ole yö. Aurinko vain käy horisontin rajalla, mutta ei katoa kokonaan. Jöötön yö. Kaunis sana. Vaikea ääntää, mutta kaunis. Jöötön yö. Suomalaisille tämä on yksi vuoden tärkeimmistä öistä. Monet eivät nuku ollenkaan juhannusyönä. He vain istuvat tällä tavalla, kuten me. Onko vesi yhä lämmin tähän aikaan? Tuntui yllättävän mukavalta uida. Heinäkuussa vesi on lämpimämpää. Mutta juhannuksen aikaan vesi on jo aika sopivaa uimiseen. Erityisesti kuuman saunan jälkeen vesi tuntuu pehmeältä eikä kylmältä. Sauna ja järvi yhdessä. Se toimii uskomattomasti. En tiennyt, että vastakohdat tekevät kehosta näin rauhallisen. Suomalaiset puhuvat tästä paljon. Vastakohdat tarkoittavat kahta asiaa, jotka ovat täysin erilaisia. Kuuma ja kylmä
valo ja varjo, hiljaisuus ja musiikki. Yhdessä ne tasapainottavat ihmistä. Sinä puhut näistä asioista kuin runoilija, et kuin sairaanhoitaja. Sairaanhoitaja näkee paljon kehoa. Ehkä siksi pidän siitä, kun keho on kerrankin täysin rauhassa. Tämä paikka tekee sen minulle. Kuulin äsken jonkun linnun. Pitkä, hieman surullinen ääni. Se on kuikka. Kuikka on suomalaisen järven lintu, musta ja valkoinen, ja sen huuto kuuluu pitkälle. Sanotaan, että kun kuulet kuikan, järvi tervehtii sinua. Tämä on kaunein yö, minkä olen elänyt aikuisena. Kiitos, Niina. Mikko, minulla on jotain, mitä haluan kertoa sinulle. Ei nyt heti, mutta tänä yönä. Selvä. Kerro silloin, kun olet valmis. Minä kuuntelen koko yön, jos tarvitset. Kiitos. Mennään ensin kokolle. Sytytetään se yhdessä. Kerron sitten. Niina. Tämä on ensimmäinen kokko, jonka olen nähnyt näin läheltä. Ensimmäinen on aina erityinen. Tämä on juhannuskokko. Sana kokko tarkoittaa isoa nuotiota, joka rakennetaan juhannukseksi puista ja oksista. Miksi se tehdään? Mistä tämä perinne tulee? Sen taustalla on hyvin vanha tapa. Aikaisemmin uskottiin, että suuri tuli karkottaa pahat henget ja tuo onnea sekä hyvän sadon kesäksi. Pahat henget. Tarkoitatko sitä taikamielisesti? Vai oliko tämä oikea uskomus? Vanhassa Suomessa se oli oikea uskomus. Ennen kuin ihmiset tunsivat luontoa tieteellisesti, he selittivät asioita hengillä, haltioilla ja haltijattarilla. Mitä tarkoittavat haltijat ja haltijattaret? Haltija on suomalaisen kansanperinteen henki, joka asuu jossakin paikassa. Metsässä, järvessä, saunassa tai jopa kotona. Haltijatar on haltijan naispuolinen muoto. Joka paikalla on oma haltija. Vanhan uskomuksen mukaan kyllä. Saunalla on oma haltija. Metsällä on oma haltija. Järvellä on omansa. Heitä pitää kunnioittaa. Esimerkiksi saunaan ei mennä myöhään, koska saunan haltija haluaa oman rauhansa. Tuo selittää, miksi sanoit aiemmin, että saunassa ei riidellä. Niin juuri. Vaikka uskomukset eivät enää ole tieteellisiä, niiden kunnioitus on yhä kulttuurissa. Suomalainen ei vieläkään huuda saunassa. Entä tulevaisuuden näkeminen? Liittyykö se juhannukseen jotenkin? Liittyy. Vanhassa perinteessä uskottiin, että juhannusyönä voi nähdä tulevaisuutta. Esimerkiksi nuoret tytöt katsoivat lähteeseen tai keräsivät 7 kukan kimpun tyynyn alle nähdäkseen unessa tulevan puolisonsa. Onko sinulla joskus ollut 7 kukan kimppu tyynyn alla? Yhden kerran.
kun olin 14. En nähnyt mitään unessa, mutta seuraavana päivänä äidiltäni sain hyvät pannukakut. Niistäkin tuli muista. Hyvä, että et nähnyt unta 14-vuotiaana. Ehkä se oli vasta nyt tarkoitus tapahtua. Mikko, mennään istumaan tähän kokon viereen. Minä haluan kertoa sen asian sinulle nyt. Selvä. Istutaan. Minä olen valmis kuuntelemaan. Tämä ei ole helppo asia sanoa ääneen, mutta se on tärkeä. Eikä se ole pieni juttu. Ota oma aika. Tuli palaa pitkään. Mikko, minä olen hakenut yhteen koulutusohjelmaan tämän kevään aikana. Mihin koulutukseen? Sanoit aiemmin keväällä jotain ensihoitajan erikoiskursseista. Aivan. Se on ensihoitajan erikoiskoulutus, joka keskittyy kriittisesti sairaiden potilaiden hoitoon. Se on 1 vuoden mittainen ohjelma. Vuoden. Selvä. Missä se järjestetään? Se ei ole Suomessa. Se järjestetään pohjoismaisena yhteistyönä Norjassa, Oslossa. Vuosi siellä, kotona vain lyhyitä taukoja välissä. Oslo. Pohjoismainen yhteistyö. Sain juuri tiedon, että pääsit sisään. Sain. Sähköposti tuli 2 päivää sitten. Minulla on aikaa vastata 10 päivää. Olen pohtinut, miten kerron sinulle tämän. Niina, olen iloinen sinun puolestasi. Mutta sano minulle ensin yksi asia. Haluatko sinä mennä? Haluan. Olen halunnut tehdä juuri tämän 5 viime vuoden ajan. Mutta en halua menettää meitä. Sen takia tämä on niin vaikea. Eli sinä et halua valita meitä vastaan. Mutta et halua myöskään luopua tästä tilaisuudesta. Aivan. Ja minulle tärkeintä oli, että kerron tämän sinulle täällä, tässä paikassa. En sähköpostissa, en puhelimessa, en kahvilassa kiireessä. Kiitos siitä. Tämä paikka on rauhallinen, ja minä kuulen sinua täällä paremmin. Vuosi ulkomailla ei ole vähän. Suhde etäältä on raskasta. Tiedän sen. En halua valehdella sinulle yhtään. Etäsuhde tarkoittaa, että kumppanit asuvat eri paikoissa, joskus eri maissa, eivätkä näe toisiaan päivittäin. Se vaatii enemmän. Vaatii. Ja se ei toimi kaikille. En halua, että lupaat mitään tänään juhannusyönä. Mietitään tätä yhdessä useita viikkoja. Saanko kysyä yhden suoran kysymyksen? Saat. Minä olen täällä juuri sitä varten, että voit kysyä. Onko ohjelmassa mahdollisuus, että minä tulen jossain vaiheessa Norjaan, lyhyemmäksi aikaa? Sallitaanko se ohjelman puolesta? Onnistuu. Vapaita viikkoja on välissä ja vierailut ovat sallittuja. Eivätkä lyhyet työkomennukset Norjaan ole sinulle mahdottomia. Selvä.
Sitten meillä on jo yksi vastaus puoliksi mietittynä. Tämä ei ole loppu. Tämä on vain uusi muoto. Kiitos, että otit tämän näin. Pelkäsin, että suutut tai vetäydyt. Mikko, sinä et ole sanonut mitään pitkään aikaan. Ei. Mietin asiaa rauhassa. Tärkeät asiat eivät vaadi nopeaa vastausta. Sinä olet niin suomalainen tällä hetkellä. Hiljaisuus on minun suvussa tuttua, mutta odotin silti. Anteeksi, jos hiljaisuus tuntui kovalta. Halusin antaa kunnioitusta sille, mitä juuri kerroit. Ymmärrän. Kerro nyt, kun olet valmis. Yksi kysymys ensin. Koska se alkaa? Elokuun puolivälissä. Eli noin 2 kuukauden päästä juhannuksesta. Esiopiskelua on jo heinäkuussa verkossa, mutta paikan päällä elokuusta alkaen. 2 kuukautta. Aika on lyhyt järjestelyille, mutta riittävä, jos suunnittelemme yhdessä. Sinä haluat suunnitella yhdessä. Tarkoittaako tämä, että sinä olet mukana tässä? Niina, minä rakastan sinua. Ja rakkaus ei ole sitä, että toinen pysyy paikallaan minun takiani. Rakkaus on sitä, että toinen saa kasvaa. Mikko, sinun täytyy olla varma tästä. Etäsuhde on raskasta, enkä halua myöhemmin syyttää itseäni siitä, että veit sinulta vuoden. Vuosi on lyhyt verrattuna 10 vuoteen edessä. Ja minun ei tarvitse luvata kaikkea tänään. Riittää, että lupaan ensi viikon ja sitten taas seuraavan. Tuo on ehkä viisain asia, mitä olet sanonut tänä yönä. Päivä kerrallaan, viikko kerrallaan. Yksi käytännön asia. Säilyykö asuntosi Helsingissä, kun olet poissa? Vai pitääkö se irtisanoa? Se on minun mietittävänä. Voin alivuokrata sen vuodeksi, jos löydän luotettavan vuokralaisen. Tai irtisanoa ja etsiä uuden palatessani. Alivuokraus on parempi. Sinulla on koti, johon palata. Pedro tai joku ystävistäsi voi ehkä auttaa löytämään hyvän vuokralaisen. Pedro? Niin. Minun täytyy myös kertoa hänelle. Hän on lähin ystäväni, enkä ole sanonut tästä kenellekään vielä. Onko kaikki hyvin Pedron kanssa? Sinä mainitsit hänet hieman raskaammalla äänellä. Pedrolla on tällä hetkellä iso asia kesken. En voi kertoa sitä yksityiskohtaisesti, mutta se on tuonut paljon huolta. Lähtöni Norjaan tuntuu väärältä hetkeltä jättää hänet yksin. Sinä et jätä ketään. Sinä lähdet vuodeksi opiskelemaan. Pedro pärjää. Sinä et ole vastuussa hänen elämästään. Kiitos, että muistutat. Joskus minä unohdan sen. Tämä yö on jo nyt enemmän kuin osasin pyytää. Niina, tämä on ollut yksi elämäni rauhallisimmista öistä. Kiitos. Samoin. Tämä on hetki, jonka muistan koko elämän. Sinun puhelimesi välähti juuri. Kuka sinulle kirjoittaa keskellä juhannusyötä? Sähköposti vain. Outoa, että tähän aikaan tulee mitään. Annan sen olla. Voitko silti vilkaista? Et voi olla rauhassa,
jos koko ajan mietit, mikä se on. Hyvä on. Vilkaisen vain. Hetki. Onko jokin vialla? Sinun ilmeesi muuttui. Mikko. Tämä ei voi olla minulle. Mikä se on? Kerro rauhassa. Lähettäjän nimi Tuomas Leinonen. Otsikko. Tapaamispyyntö koskee myös teitä, hyvä Niina Lehtinen. Tuomas Leinonen. Sinä tunnet hänet. En minä. Mutta Petro tuntee. Tai oikeammin, tämä on se sama nimi, jonka Petro löysi taskustaan kuukausia sitten. Sama nimi, joka liittyy siihen Pedron asiaan, josta puhuit aiemmin. Sama. Sama henkilö, joka on lähettänyt Petrolle kirjeitä. Yhden lentokoneessa, yhden postilaatikkoon ja toisen viime viikolla. Nyt yhtäkkiä myös minulle. Avaa se. Lue se yhdessä minun kanssani. Et ole nyt yksin. Hetki. Avaan sen. Sähköposti aukenee. Mikko. Lue tämä. Hyvä Niina Lehtinen. Olette mainittu eräässä asiakirjassa, joka koskee herra Pedro Garcian edunvalvonta-asiaa. Pyydän teitä saapumaan tapaamiseen ensi torstaina kello 9. Sama torstai. Sama aika. Sama kellonaika kuin Petron tapaamisessa. Petrolle tuli sama pyyntö 2 viikon sisällä. Niina. Mistä tämä henkilö tietää sinun nimesi? Mistä hän tietää sinun sähköpostiosoitteesi? En tiedä, Mikko. Olen mainittu jossain dokumentissa, vaikka en ole tehnyt mitään. En tunne tätä Tuomas Leinosta. Soita Pedrolle. Ei nyt yöllä, mutta heti aamulla. Ja ennen torstaita meidän täytyy tietää enemmän. Mikko, minä luulin, että tämä yö oli minun salaisuuteni. Että tämä viikonloppu oli minun pieni hetkeni. Mutta joku tiesi koko ajan, missä minä olen.